Elikkäs ensimmäisenä meillä on tämä meidän manki. Eli tää on ihan perus 50cc manki, missä on tommonen änketön samurain putki tuolla sivussa. Me projektoitiin tätä viime talvena ja kaikki koko projektikin on tubessa, mutta tää kyllä varmaan pitää kohta porjastella uudestaan. Elikkäs tämähän on ihan Hondan aito manki. Ja niin, no eipä tässä mitään sen ihmeellisempää, tämmönen manki. Siirrytäänpä vaikka seuraavaan. Elikkä seuraavana meillä on sitten tämmönen. Siinä on 50 läppys ja vakioputki ja 12 millinen kaasari. Ei paljon muuta. Elikkä tääkin on ihan itse rakennettu PV. Ja siellä on keulintarautaa kanssa itse tehtyä. Ja niin, tämmönenhän tää on. Mennään seuraavaan. Elikkä tässä olisi tää meidän seuraava vehje. Eli tää on ihan tämmönen perus 80 PV, mikä on kanssa rakennettu aika lailla kokonaan itse. Siinä on Kianelli tehoputki tai joku se vastaava ja sitten 18 millinen kaasari ja 80. No niin, mennään seuraavaan. Okei, eli tässä on tää meidän mikroauto. Eli tässähän on tosiaan 0cc Hayabusan moottori, 0 millinen kaasari ja sitten nämä mönkien renkaat. Ja ralliratti on tässä ja rallipenkki, eli tämähän on aika kisainen vehje ja tää menee kyllä kovaa. Tosihan, tämähän on ihan lukkoperä ja levyjarrut löytyy kanssa, että on kaikki hienoudet ja muut. Jeps, eiköhän mennä seuraavaan. Elikkäs tässä on tää meidän pikkumönkiä, se on 110 Comanche Crossia. Se on ihan tommonen hauska vehje, sillä nyt ei ole vähän aikaa ajettu, niin se saattaa vähän näkyäkin. Mutta tämmönen hauska, että varmaan jo nähnytkin tän, jos te meidän kanavaa seurannut. No, mennään seuraavaan. Elikkäs tässä olisi tää työmönkiä. Että tää on Polaris Sportman 600cc ja niin. Tää on tämmönen hyvä ja varma vehe. Ja niin, ei tästä nyt oo kummosempaa sanomista. Käyn mennä seuraavaan. Elikkäs tässä sitä meidän kotaari. Tää on tosiaan 85cc, 2-tahti. Tämmönen ihan hauska vehe. Tässä riittää yllättävän paljon tehoa, vaikka tässä on pieni moottori. Jeps. Eiköhän mennä seuraavaan. Okei, tässä olisi meidän uusin perheenjäsen. Tässä olisi Yamaha 125 kuutioinen. 11 kilowattinen pyörä. Se on muuten ihan tavallinen tämmönen, paitsi että siinä on Leo Vincentin änkkä. Mutta eiköhän mennä pikkuhiljaa seuraavaan. Okei, tässä olisi meidän tämänhetkinen projekti pyörä, eli tää on nyt aivan kesken. Tässä ei ole paljon osia ja tässä on paljon tekemistä vielä. Elikkäs. Tämähän on Derby DRD 125 kuutioinen 11 kilowattinen kevari. Ja no eipä tässä mitään ihmeellisempää oo. Tästä on projektivideo tulossa kyllä YouTuben puolelle. En tiedä tuleeko tää video ennen sitä projektivideota, vaikka miten päin tulee, mutta projektivideon kanssa tulossa. Jeps, eiköhän mennä seuraavaan. Okei, tässä on sitten meidän viimeinen vehje. Tämähän on meidän ihan ylpeyden aihe, että tää on aivan niinku uusi. Ja niin, perusnättilada. Tehojahan on tosiaan niin paljon, että kardaanitkin tippui vauhdissa. Että siellä näkyy, että ne on alhaalla tullu. Tosiaan tähän ei ole vielä kertonut iästä huolimatta yhtään ruostetta. Helmat on nätit. Panteet on kuin uudet. Tääkin puoli ihan kiiltää. Ja lommujakaan ei ole vielä edes kertynyt yhtään. Auto on käytännössä kuin uusi siis. Ja jousitus on tietenkin hyvässä kunnossa. On kuin uusi. Joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Meillä on tosiaan uusia vehkeitä tulossa ja saadaan sitten tehtyä semmoista pientä updatea kanssa tähän piakkoin. Mutta eiköhän tää ollut tässä.
nähdään ensi kerralla. No suit and tie, but baby I go to work. Don't do it for the money, but that's one of the perks. If y'all got the shovel. Oisit sanonut, jätäpä tykkää ja tilaa kanava. Niin.